Varmaan se näkyy kaikille. Ei tällä kovin tiivistä ole. Prikaatin komentajalle, prikaatikenraali Ari Laaksoselle kello 12. Ottakaa ihan vähän niin mahtuvat tuohon. Valakaavan esilukijana toimii tänään Kuusamon kaupunginjohtaja Jouko Manninen. Hartauden tässä valatilaisuudessa pitää kenttärovasti Venna Parvia. Valakatseluksen jälkeen ohimarssi suoritetaan Kajaanin keskustasta pääkatsomosta suoraan eteenpäin Pohjolankadun ja Lönnrotenkadun risteyksessä. Ja ohimarssin siellä vastaanottaa Kainuun prikaatin komentaja seuranaan Valakaavan esilukija Kuusamon kaupunginjohtaja. Otamme vastaan Kainuun prikaatin lipun. Asento! Eteen! Vie! Huomio! Katse oikeaan! Päin! Katse eteen! Päin! Olalle! Vie! Lepo! Päästä! Lepo! Isän ja pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Luen kenttähartauden johdannon apostoli Paavalin kirjeestä roomalaisille. Jos mahdollista on ja mikäli teistä riippuu, eläkää rauhassa kaikkien ihmisten kanssa. Hyvät juhlavieraat, sotilaat, on kulunut reilu kuukausi siitä, kun saavuit Alokas prikaatin portista. Ensimmäiset viikot ovat takana, on välietapin juhlapäivän aika. Tästä palvelus tietysti jatkuu ja saat kohta hyvästellä
alokas tupasi nimityksesi myötä. On jälleen uuden alku, kun aletaan kouluttaa sodan ajan tehtäviä. Aamuja on turha vielä kovin vakavasti laskea, enemmän niitä on kuin takana. Edetään hyvällä asenteella palveluksessa. Apostoli Paavali muistuttaa meitä jokaista ihmistä lähimmäisen kanssa olemiseen ja elämiseen. Pitäkää rauha kaikkien kanssa, mikäli se meistä riippuu. Useinhan se riippuu ja riitaan tavallisissakin ihmissuhdetilanteissa tarvitaan kaksi osapuolta. Toki osa meistä on sopuisampia ja osa riitelemiseen taipuvaisempia. Sanoisin, että jokaisessa meissä kyllä vaikuttaa taipumukset sekä hyvään että pahaan. Lakki päähän. Lepo. Liput esiin. Valontekoasento. Ottakaa. Toistakaa perässäni. Minä. Lupaan ja vakuutan. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Olevani Suomen valtakunnan luotettava ja uskollinen kansalainen. Tahdon palvella maatani rehellisesti sekä parhaan kykyni mukaan etsiä ja edistää sen hyötyä ja parasta. Ei toisteta. Minä tahdon kaikkialla ja kaikissa tilanteissa rauhan ja sodan aikana puolustaa isänmaani koskemattomuutta, sen laillista valtiojärjestystä sekä valtakunnan laillista esivaltaa. Jos havaitsen tai saan tietää jotakin olevan tekeillä laillisen esivallan kukistamiseksi tai maan valtiojärjestyksen kumoamiseksi, tahdon sen viipymättä viranomaisille ilmoittaa. Joukkoa, johon kuulun, sekä paikkaani siinä en jätä missään tilanteessa, vaan niin kauan kuin minussa voimia on, suoritan saamani tehtävän loppuun. Lupaan käyttäytyä kunnollisesti ja ryhdikkäästi, totella esimiehiäni, noudattaa lakeja ja asetuksia sekä säilyttää minulle uskotut palvelussalaisuudet. Tahdon olla suora ja auttavainen myös palvelustovereitani kohtaan. Milloinkaan en sukulaisuuden, ystävyyden, kateuden, vihan tai pelon vuoksi, enkä myöskään lahjojen tai muun syyn tähden toimi vastoin palvelusvelvollisuuttani. Toistakaa perässäni. Kaiken tämän minä tahdon. Kunniani ja oman tuntoni mukaan täyttää.
Laskekaa kätenne alas. Lakki päähän. Lepo. Tänään lauantaina vakuutuksen antaa tai valansa vannoo Kainuun prikaatin kaikkien joukkoyksiköiden alokkaat. Yhteensä heitä osallistuu eri tilaisuuksiin noin 1500. Alokkaat, olette juuri vannoneet sotilasvalan Kainuun prikaatin arvokkaan ja uskollisuutta symboloivan lipun edessä komentajanne vastaanottaessa ja kouluttajien sekä omaisten ja läheisten seuratessa valan vannomista. Olette samalla liittyneet suomalaisten maanpuolustajien katkeamattomaan ketjuun. Itsenäisen Suomen sotilasvalalla on yli 100-vuotiset perinteet. Perehtykää ajatuksella valan sisältöön. Se velvoittaa teitä läpi asevelvollisuusajan niin alaisena kuin esimiesasemassa. Sotilasvala vannotaan isänmaan puolustamiseksi. Suomen puolustaja on Suomen kansa ja asevelvollisuus on Suomen puolustuksen kulmakivi. Olkaa ylpeitä varusmiespalveluksestanne täällä Kainuun prikaatissa isänmaamme hyväksi. Samalla osoitatte kunnioitusta veteraanisukupolvea ja heidän jättämäänsä perintöä itsenäistä Suomea kohtaan. Sotilasvala edellyttää teiltä sotilailla uskollisuutta ja kuuliaisuutta Suomen kansaa ja sen valtiojohtoa kohtaan. Vannoissaan valan suomalainen sotilas lupaa tarvittaessa tehdä kaikkensa maamme puolustamiseksi. Sotilasvala punnitaan lopulta tilanteessa, jolloin yksilö ja kansallinen olemassaolo ovat uhattuina. Mä luulen, että